No niin, tervetuloa tosiaan tähän CRX:llä product launchiin. Aikanaan oli sellaisiakin vuosia, että Grundfos vei asiakkaat Saksaan laskettelemaan, kun tuli uutta tuotelanseerausta. Ja nykyään meillä on sitten näitä webinaareja, että oi aikoja, oi tapoja. Ajan hengen mukaan mennään ja se ei vie yhtään pois siitä, mitä tässä on nyt tarjolla. Eli tämä Grundfos CRX:llä nämä uudet pystypumput, monijaksoset, entistäkin isommat CR:t, niin on tosiaan semmoinen homma, mitä on tässä vuosia kehitelty ja testattu ja katteltu ja ihmetelty ja odotettu. Ja nyt on tosiaan sitten pala palalta aina enemmän kerrottavaa, silleen ihan siisti juttu luvassa. Puhutaan pikkasen, mihin näitä CR käytetään, sitten puhutaan tietysti siitä, että mitä uutta oikeasti nyt on tullut, mikä on siinä se, mikä tekee sen niin erikoiseksi ja poikkeaa tuosta käytännössä mistään muusta, mitä markkinalla on. Ja puoli tuntia tähän varataan, niin sen enempää en teidän aikaa tässä vie. Pari nopeata videota on myös tuossa noin. Lopuksi voi esittää kysymyksiä ja noin yhteystiedot näytän sitten kans viimeisessä diassa. Jees, mutta keskitytään esitykseen. Mä höpöttelen täällä takana. Naama on nyt nähty, niin otetaan se tuosta pois. Ja mennään eteenpäin. Eli nopea kertaus, mihin näitä CR-pystypumppuja nyt käytetään. Kysehän on monijaksoisesta paineenkorotuspumpusta, missä on varsin ohuet välykset, eli ei ole mikään partikkeli kautta massa kautta jätevesipumppu, vaan puhtaan veden pumppu, mitä sitten käytetään kyllä hyvin moninäköisiin sovelluksiin. Että semmoinen 3,5 miljoonaa CR-pumppua on tällä hetkellä käytössä eri puolilla maailmaa erinäköisissä sovelluksissa. Ja tosiaan tämä, mitä tässä nyt käydään, niin nämähän on toki geneerisiä niin paineenkorotuspumpun tai CR-pumpun ei varsinaisesti liity suoraan tähän XL:ään, mutta käydään nopeasti nyt läpi, että mistä on kysymys. Eli korkean paineen tuottamiseen tehdyistä pumpuista sopii kuumille nesteille, tietyssä määrin haastaville kautta kemikaaleille siinä määrin, mitä nyt hapokestävä teräs ja rosteri kestää, erilaiset lämpötilasäätösovellukset. Datacenter-jäähdytykset esimerkkinä voisi olla tällaisia, mitä käytetään teollisuudessa hyvin moninäköisiin kohteisiin. Nopea historiikki, CR, mitä se tarkoittaa? Centrifugal return. Ja miksi tämä return? Ennen oli käytössä tämmöinen centrifugal pump, eli tämäkin oli nimeltään ennen CP, missä tämä tuloyhde ja paineyhde oli eri tasolla, eli tuloyhde oli tuossa, missä se on nyttenkin, mutta tuo paineyhde oli tuolla moottorin korkeudella melkein ylempänä. Eli silloin puhuttiin vain keskipakopumpusta, nostettiin painetta. Sitten todettiin, että hei, että kun lyödään tuo painepuolikin tuohon alemmas, niin me voidaan myös käyttää se alastuloma matka vielä lisäpaineen korotus tarkoitukseen ja saadaan sitten tietysti myös paljon helpommin asennettava pumppu, kun saadaan nämä imu- ja paineputki samaan linjaan, puhutaan tällaista inline-pumpusta. Ensimmäinen CR oli siis vuonna 73 ja siinä on monennäköistä kehitysvaihetta sitten välissä ja nyt ollaan sitten täällä linjan toisessa päässä, missä päästään sitten ihan uudella tasolla näitä tuottoa ja nostoa taklaamaan ja hyötysuhteet, imukyvyt, hydrauliikan optimointi, sitten on ne jutut, missä tuossa kohta puhutaan vielä lisää. Näytetään pikainen video tähän kohtaan. Eli tuommoinen. Täältä vielä playtä painetaan. Niin. We'll be right back.
Jees. No niin, pikakertaus vielä, että missä erilaisissa paikoissa tätä CR:ää voi käyttää. Käytetään noin. You need to go back to the screen again. So stop sharing and go to your screen. Okay, now. Good. Joo. Eli pikakertaus vielä, että missä näitä voi tosiaan käyttää näitä pumppuja, nimenomaan tätä CR-sarjaa, ihan muutamia esimerkkejä. Käänteisosmoosit, veden käsittelyt, suolan poisto, veden jakelu, mitä erinäköisemmät paineen korotussovellukset, ihan vaikka kiinteistössä, tehdasolosuhteissa, missä sä tarvit korkeampaa painetta, että sä pystyt sitten esimerkiksi joku paperikoneen, joku pillipumppu, mikä vesisuihkulla leikkaa siellä sellupaperimassan linjaa tarkaksi siellä reunassa, tai ihan vaikka nyt sitten joku korkea kerrostalo kalasatamassa, missä halutaan varmistaa, että yläkerran suihkuissakin on vettä, teollisuuden veden jakelua, pesulinjoja, vesilaitoksia, kattilan syöttövesipumppuina. Tänäkin päivänä monennäköistä energiakeskustelua käydään ja kuitenkin tähän höyrykattila on sitten polttoaine, mitä vaan, niin vettä keitetään ja höyryä tehdään ja sitten pyöritetään generaattoria, mutta siinäkin se veden saamisen tärkeys on niin kuin yhä läsnä vahvasti ja tällaisessa niin kuin kattilan syöttövesi hommassa jäähdytyksissä, jos nyt sitten vaikka nyt jotain isoja taajuusmuuttajia, mitä kuuluu vesikiertoisesti jäähdyttää esimerkiksi offshore-toiminnassa tai näin maataloudessa, puistoissa, tulvasuojauksessa. Esimerkkejä on hyvin monia ja tietysti kun on hyvin räätälöitävä pumppu, kustomoitava pumppu, missä on mieletön määrä erinäköisiä koko luokkia pienestä pikkupumpusta 0,37 kilowattisesta koneesta sitten näihin uusiin CRXL:iin 200 kilowattisella koneella ja kaikkea siltä väliltä sitten myös juoksupyörien määrän ja materiaalien suhteen, niin näitä esimerkkejä nyt on sitten paljon. Näin ehkä nyt on niin geneerisiä just tähän CRXL:ään, eli ehkä sitten pikkuhiljaa alamme siirtyä tätä CRXL:n näitä uusia ominaisuuksia kohti. Oliko tässä vielä joku videon tynkä sitten? Joo, eli katsotaan vielä yksi pikku video, missä sitten itävaltalainen vesilaitos on sitten näiden CRXL:ien kanssa jo pikkasen puljannut. Wir müssen für die Zukunft Energie sparen. Wir sind es unseren Nachkommen schuldig, einfach auch in der Wasserwirtschaft nachhaltig zu arbeiten. Der Wasserverband Südliches Burgenland umfasst 30 Gemeinden. Wir versorgen 50.000 Einwohner mit einwandfreiem Trinkwasser für die 30 Gemeinden. Wir haben schon sehr lange einen sehr guten Kontakt mit der Firma Grundfos. Wir haben ursprünglich nicht geglaubt,
nachdem diese Pumpen schon einmal getauscht wurden, dass eine dermaßen große Energieeinsparung noch einmal möglich ist. Das ist die Pumpe und die alten Pumpen, die waren ungefähr so hoch, mindestens so hoch. Dass diese Pumpe überhaupt die Wasserleistungsdaten schaffen wird. Und man kann auch erkennen, dass sie bei gleicher Leistung ca. 30% weniger Energie verbraucht, elektrische Energie, wie beispielsweise die bestehenden Pumpen, die jetzt eingebaut sind. Das haben wir bewiesen, das haben wir gemessen. Und wir waren auch sehr, sehr überrascht über diese Leistungsdaten. Das ist ein Teil unserer Zukunftsvision, unserer nachhaltigen Wasserwirtschaft und um unseren nachfolgenden Generationen auch dieses kostbare Nass jederzeit zur Verfügung stellen zu können. Jees. No niin, eli tuossa puhuttiinkin tuosta energiatehokkuudesta. Ja ei tietysti ole tänä päivänä ehkä ihan ainoa paikka, missä aiheesta puhutaan. Niin tämä CRXLn yksi näistä jutuista on tietysti sitten tämä parantunut hyötysuhde ihan koko tuottoalueella. Ja minkä takia tässä sitten siihen päästään, niin on tietysti nämä paitsi energiatehokkaammat moottorit, niin ylipäätään koko pumpun optimoitu rakenne ja hydrauliikka, mikä on kehittynyt vielä entisestään ja ihan testaamalla optimoitu paras mahdollinen rakenne, mitä tänä päivänä pystyy tekemään. No tämän lisäksi pumpus on toki tämä tasapainotettu akselitiiviste, kasettitiiviste, niin kuin aikaisemmissakin CR-pumpuissa, eli se ei ole muuttunut. Mutta se, mikä on muuttunut, niin on tämä aksiaalivoimahallintalaite, eli tämmöinen THD, Thrust Handling Device, tuolla pumpun alareunassa. Tätä nyt ei ole käännetty tätä diaa, mutta tässä on tosiaan kuvattu nyt tuo pumpun alaosa, ja tuolla nähdään tämä harmaalla alueella oleva kappale, eli tämä Thrust Handling Device, mikä on nyt sitten idealtaan se, että kun tämä aksiaalivoima täältä ylhäältä akselista kohdistuu tänne, niin tällä veden omalla paineella pyritään sitten painamaan sitä vähän myös takaisin päin. Ja tämä mahdollistaa sitten sen, että voidaan käyttää moottoreita, missä ei välttämättä ole näitä viistokuulalaakereita, mitkä on sitten tuon koko luokan moottoreissa ja tietysti aika kalliita. Eli sille ollaan pystytty sitten tekemään tästä kustannustehokkaampi tästä pumpusta kokonaisuudessa myös. Tietysti tämä on puhtaan veden pumppu, eli jos tuonne nyt lyö jotakin kikkare, kokkare, niin kuin mainitsin, niin 3,5 miljoonaa pumppua tällä hetkellä operoi, niin niitä käyttökohteita on välillä vähän hihnaa niin sanotusti venytetty, eli kokeiltu kyllä kaiken näköistä sillä pumpata, niin tässä on vähän niin kuin muistutuksena, että tämäkään device ei välttämättä ihan parhaalla mahdollisella toimi, jos siellä esimerkiksi sähköjohtoja ja niiden kappaleita pumpataan sitten siinä samalla, mutta kuitenkin mahdollistanut kustannustehokkaan pumpun rakentamisen tämä THD. Kappale. No sitten vielä tästä testaamisesta. Eli tässä on nyt tietysti massiiviset testaukset takana ennen tätä lanseerausta, mikä on tietysti yksi osa tätä tuotekehityshommaa, mutta myös se, mikä nyt on asiakkaalle se oleellinen, on se, että joka ikinen pumppu testataan siellä testipenkissä ennen kuin se asiakkaalle lähtee. Eli tämä on tämän niin sanottu in-house pumpputalon yksi ylpeyden aihe, eli jokainen tosiaan pumppu testataan ennen asiakkaalle lähettämistä.
Jos haluatte kattavia testiraportteja, suosittelen ne kuitenkin etukäteen tilaamaan, koska sitten jälkikäteen niiden testipenkkidatojen kaivaminen on pikkasen työlästä ja hidasta, ja se ei ole oikea kanava tavallaan kaivalla niitä testiraportteja sitten jälkikäteen, vaan se kyllä kannattaa etukäteen jo niin kuin tilata. Tällä in-housella, mitä tarkoitin tuossa, niin kellofriikit ehkä tunnistaa termin. Tietyt sveitsiläiset kellotalot on ylpeitä siitä, että joka osa on sorvattu omalla tehtaalla eikä käytetä ulkopuolisia toimijoita näiden osien suhteen, niin Grundfossin nyt voisi ehkä sit sanoa, että on in-house pumpputalo, koska jokainen osa tästä pumpusta on Grundfossin omalla tehtaalla tehty. Moottoreista 22 kilowattiin asti Grundfos tekee myös sähkömoottoreita, mutta tietysti näistä CRXL-pumpuista, niin puhutaan 100 ja 200 kilowattin koneista, niin ne ei ole nyt sitten välttämättä Grundfosin omia, vaan käytetään esimerkiksi Siemensia tässä näin. Hyvä. No vielä kertauksena, minkä takia tämä hyötysuhde on hyvin tärkeä homma näissä, niin jos puhutaan pumpusta, jonka hankintahinta on vaikka 7000 euroa, 8000 euroa, niin investointikustannus, tai oikeastaan pumpussa kuin pumpussa, niin on varsin pieni verrattuna siihen pumpun elinkaaren kokonaiskustannukseen. Jos ajatellaan, että tämmöinen pumppu toimii 20 vuotta, ja jos se aamusta iltaan päivästä toiseen siellä junnaa ja pyörii, niin se sähkön määrä, mitä nyt joku 100 kilowattinen kone kuluttaa 20 vuodessa, on tietysti aika paljon. Ja jos sitä pystyy pikkasenkin vähentämään, sanotaan nyt, että me ajetaan samaa tuottopistettä, mihin ennen otettiin seinästä vaikka nyt 90 kilowattia, ja nyt me pystytään sama hoitamaan 85 kilowatilla, niin siinä tietysti rupeaa kilowattitunteja sitten jo säästymään. Ja tuollaisessa esimerkissä nyt jo pumpun esimerkillinen 7000 euron investointikustannus on jo kahdessa vuodessa säästetty, jos nyt käytetään, tietysti energiahinta vaihtelee vähän sen mukaan, että kuka ostaa ja mistä ostaa, mutta nyt käytetään tällaista karkeata 10 sentin kilowattitunti hintaa. Eli tämä energiatehokkuus on siinäkin mielessä tosi tärkeä. Eikä se nyt aina se raha ennen kaikkea, vaikka otsikko tuossa lukeekin, että nyt tänä päivänä kyllä pyritään siihen, että sitä sähköäkään ei tarvitsisi alun perin tehdäkään niin paljon, tai ylipäätään tätä luonnonsuojelua tässä pyritään niin kuin miettimään, niin tietysti raha on se yksi mittari siinä, mutta se, että ylipäätään se asenne siihen, että pyritään tekemään niin kuin järkevämmin asioita, niin on semmoinen, mitä varmaan kaikki halutaan ylläpitää. Mutta mikä nyt on niin kuin hienoa tässä uudessa CRXL:ssä, niin tietysti tämä modulaarisuus, eli me pystytään kustomoimaan mitä erilaisempia pumppuja, me pystytään kustomoimaan mitä erinäköisempiä laipparatkaisuja, erinäköinen määrä juoksupyöriä tähän pumppupesään mahdollistaa sitä nostokorkeuden saamista ilman, että välttämättä koneteho heti nostetaan. Sitten meillä on se Thrust Handling Device tuolla pohjalla, mikä mahdollistaa, että ei tarvitse käyttää välttämättä viistokuululaakerin moottoria. Silti meillä on ihan samat kuin ennenkin mahdollisuudet käyttää ATEX-moottoreita, IP65-kokonaisuuksia, korkean lämpötilan kestäviä pumppuja, eli akselitiiviste 120 astetta ihan vakiona kestää. Ja sitten käyttämällä erinäköistä air-cooled-toppiratkaisua ja kovempia kumiosia, niin 150 asteista vettä ja jopa 180 asteista vettä pystytään sitten pumppaamaan. Ja mitä ollaan nyt oikeasti lanseeraamassa, niin CR95 lanseerattu jo, CR125 lanseerattu jo, CR155 lanseerattu jo. Uutta 185, onko varsinaisesti uutta sekään, tämä on jo ennen kesää ollut myynnissä, mutta uutta oikeasti nyt tästä päivästä eteenpäin, niin CR215 on nyt sitten avattu
myyntiin. Eli SAP-koodit on kaikki auki ja ne on vapautettuja. Ja kaikki Grundfos Product Centerin tiedot on päivitetty. Eli sieltä meidän web-sivujen kautta löytyy tämä Product Center, mistä kautta pääsee mitoittamaan Grundfosin tuotteita, niin myös nämä 215 siellä on. Ja kaikki datalehdet päivitetty myös siten, että kaikki informaatio sieltä löytyy. Ja itse asiassa sieltä löytyy myös 205-vitoset jo, vaikka ne lanseerataan myyntiin nyt vasta lokakuussa, mihin on vielä peräti kuukausi. Ja tsekataas nyt sitten vähän, mitä hienoa näissä on. Ja aloitetaan tästä pumpun hydrauliikan optimoimisesta ja tästä, miten se vaikuttaa tähän pumpun imukykyyn, eli NPSH, Net Positive Suction Head. Kaikki, jotka on ollut kattilahommissa mukana, niin tietää, että välillä pumpataan syväpumpuilla kuumaa vettä, niin saattaa olla kavitointi pikkasen jossakin kohtaa ongelma. Ja silloin mitä parempi imukyky, eli käytännössä mitä pienempi NPSH pumpulla on, niin sen parempi pumppu ja sen kuumempaa vettä se pystyy käsittelemään ja sen niin kuin paremmin se välttyy kavitoinnilta haastavissakin imuolosuhteissa. Jos nyt katsotaan pumppua CR90 ja CR95, se kuulostaa aika pieneltä se ero, mutta oikeasti se on aika hemmetin iso. Tässä NPSH:ssa jo nähdään, että esimerkiksi 100 kuution alueella niin CR95 NPSH 3 metriä ja CR90 5 metriä. Eli 2 metrin ero tulee niin kuin pelkästään tuossa esimerkissä. No sitten ehkä tämä kovin juttu on nyt sitten tässä. Eli nämä tuotto- ja nostoluvut, mitä nämä CRXL-pumput nyt saa aikaiseksi. Jos nyt katsotaan ihan nopeasti silmäyksellä näitä vanhoja niin sanottuja isoja pumppuja, eli CR90, 120, 150, niin nähdään, että aika pienellä piperryksellä on tämä harmaa alue täällä verrattuna, mikä on nyt tämä uusi sininen alue, mitä nyt saavutetaan näillä XL-pumpuilla. Eli aivan uudelle tasolle on päästy näissä nostokorkeuksissa siihen verrattuna, mitä oli ennen. No mä sanoisin, että täällä alueella, jos nyt puhutaan nyt tuosta 120 kuutiota tunnissa, ja 340 metriin nostettuna, niin ei välttämättä ole hirveän montaa toimittajaa, jotka luotettavia värkkejä tolle alueelle pystyy toimittamaan. Ja siitä me ollaan kyllä hyvin ylpeitä, että tämä CR-sarja on nyt niin kuin kasvanut tälle tasolle, että pystytään kyllä niin kuin haastavissakin teollisuuden olosuhteissa tekemään niin kuin asioita, mitä ihan ehkä nyt sitten joka toimittaja ei välttämättä pysty, ja mitä mekään ei ennen pystytty. Eli ollaan niin kuin onnistuttu kehittämään ja ottaa askeleita tässä hommassa eteenpäin. Niin kuin sanoin, niin myös tämä CR185 on täällä. Eli tuottoa pystytään kasvattamaan tuonne jo lähemmäs 300. CR215, millä saavutetaan ylikin 300. Ja kuitenkin 300 kuutiota tunnissakin vielä nostetaan tuonne 180 metriin. Eli no, ehkä tyypillisesti, jos nyt tulisi tuommoinen kysely, niin ehkä ruvettaisiin katsoa jotakin vaakapetipumppua. Mutta kyllä siinäkin rupeaa jo vähän tehot niin kuin paukkuun siinä kohtaan, kun ruvetaan tuon kokoista pumppua hakemaan sieltä puolelta. Mut tietysti tässä on niin kuin aluetta, missä nyt pystyy toimimaan kummalla vaan, joko petipumpolla tai sitten tällä pysty. Ja ennenhän tämä petipumpun hyötysuhde oli ihan omaa luokkaansa noilla isoilla tuotoilla. Mutta katsotaanpa tätä taas. Tämä sininen alue, eli nyt puhutaan tästä, no tuossa on mennyt 60 Hz, mutta kuitenkin, niin tämä hyötysuhde on korkealla tasolla myös täällä isoilla virtaimilla. Kun ennen näissä vanhoissahan se oli hyvällä tasolla, vaan tuossa tietyllä CR:llä tyypillisellä virtaimapisteellä, mutta näillä uusilla CRX:illä tämän hyötysuhteen optimointi myös näillä korkeilla tuotto-
määrillä on niin kuin parantunut kyllä merkittävästi. Eli on hyvä värkki kyllä kyseessä. No nyt mulla tulee näitä 60 Hz kalvoja tähän. Otettakoon tästä nyt sitten muistutuksena, että 60 Hz, eli voidaan pyörittää sitten myös 3600 kierrosta minuutissa näitä vehkeitä. Silloin tuo NPS on tietysti pikkasen enemmän, mutta siis löytyy siis 50 Hz, 60 Hz ja Nemana näitä samoja pumppuja. Niillä on asiakkaita, jotka nyt sitten operoi esimerkiksi Etelä-Amerikassa tai missä nyt vaikka kaivoksia on, niin siellä tämä Nema kautta 60 Hz tarve on sitten ihan oikeasti olemassa. Jokaiselle näille nämä pikkasen erilaiset käyrät sitten on, ei ehkä mennä näihin sen enempää, mutta aika taulussa juuri tämän sain ilmeisesti vedettyä, eli tässä haluaisin nyt sitten jakaa nämä mun omat yhteystietoni, eli kun tulee kysyttävää näistä CRX-llistä, niin tuossa on meikäläisen tiedot. Se on varmaan kätevintä, jos sillä tavalla näitä kysymyksiä esitätte. Täällä on myös chatti täällä webinaarissa, niin sinnekin voi kirjoitella kysymyksiä niitä sitten täällä katsotaan ja voidaan myös jälkikäteen vastata. Ja nyt täytyy sanoa, että en ole ihan varma, pystynkö tästä nyt mikrofoni teille avaamaan, jos pystyisi tässä suoraan tarvittaessa jotain kyselemään, mutta kokeillaan vielä sellaista. Isabel, if somebody wants to ask any questions, is it okay if you open the mic for them more? Or how should we do? Of course, I already let them know that they can contact me directly or write to the chat also, but maybe somebody wants to say hello to me in words or some yes, other. Yes, I will try to, then I have opened it up, but they need to unmute themselves if they want to say something. Okay, well, it's an open mic, so anybody can say anything if they want. Or they can write in the chat as well. Selvä. Meikäläinen kiittää tässä kohtaa läsnäolijoita ja tämä jää jonkinnäköiseen muotoon eetteriinkin ladattavaksi, niin pääsen sitten nauttiin tällaisesta webbitähden roolista, hekko, niin, mutta voi tarvittaessa sitten katsoa jälkikäteen. Ja tietysti sitten, jos on semmoinen olo, että tässä oli niinku järkeä ja haluatte omalle yrityksellenne jonkun ehkä mahdollisesti hieman tiivistetymmekin version tästä vastaavasta, niin ei muuta kuin soittain, niin pidetään sitten omallekin väelle sitten tämmöinen vastaavanlainen. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta, kiitoksia ajasta ja olkaapa kuulolla, kun minkäänlaisia pumpputarpeita tulee, niin ei muuta kuin Grundfossiin ja meikäläisen yhteyksiin. Thank you Isabel, kiitos kaikille läsnäolijoille, niin palataan. Okay, thanks. I will end the webinar now then. Yep.